olin vierellä, niin saa ottaa perkkiä. Mä oon tähän näin ja valmiina. Pesiva. Se on Juholen vaan. Hyvä oli. Otta. Katoppa tuonne noin. Toisen puolelta. Peetu, anna sen lipun, anna lipun toiselta puolelta. Sieltä niin pystyt oikealla lailla. Just näin. Sinne hyvä. Oot sitten valmiina heti. Kappe valmiin. Tulee maali eteen, Leo. Hyvä. Rauhassa vaan. Tatsi eteen. Anna mennä vaan. Hyvä. Yes. Pallo keskelle vaan, hei! Aapo keskelle ja pallo sinne. Nopeesti, nopeesti, nopeesti! Katse ylös vaan, Ossi! Hyvä! Raupe, liikettä! Otta palloa, palloa, palloa! Juokse, juokse! Otta vastaan! Paavo! Hyvä! Etu! Hyvä kuljetus! Nosta katse ylös! Niin sä olisit nähnyt, kun Raupe oli siellä ihan täällä puolesta kentästä jo, niin Raupe oli hyvä puolella ihan ylös. Hyvä hyökkä! Etu vaan! Ylöspäin, Ossi, Peetu lähemmäs! Lähemmäs vaan. Eikä täällä ole vetäytymistään tuolla. Kuuso! Onko täällä vetäytymistään tuolla? Aha. Okei, pitää vetää jo kuulla. Vielä vaan, hyvä. Eli aina palo, palo vaan, palo vaan, palo vaan. Ei muuta, siinä muu peliaika menee. 10 minuuttia aina sit tähän näin. Moni tuu vaihtoo. Valmiina hei. Koko ajan valmiina. Hyvä, Raupe maalille vaan. Sinne vaan. No niin, otta tämän korkeakään ja sen vaan. Jakaa sit pallo tänne. Mä katsoin siellä korkeakentällä. Aamu maalille. Maalille. Ei ollut vielä viime minuutin. Asaa jalka. Ossi, pidä jalat maassa, kun heität. Muuten hyvä. Lähemmäs vaan, Peetu, hakee. Hyvä. Palo maaliin! Ota valmiin. Hyvä. Sinne vaan nyt, pojat! Peliä vähän, hei! Vastaan, vastaan! Hyvä. Vaihdetaan. Roope jää. Vaihto. Heti päälle. Hyvä Peetu. Hei. Nyt vaan juomaan. Näin. Näin vaan. Näin.
Sinne vaan kappi, sähinä vaan. Anna mennä vaan. Hyvä Niilo, aloita. Vielä sinun on. Ota vaan. Hyvä kappi, hyvä suojattu. Siitä vaan Lenni. Onne palloo. Vielä vaan. Goli! Haalu valkoiseen kiimaan. Sinne vaan. Siitä Rope. Hyvä. Sinne vaan, peliä ei. Nyt sähinä pojat. Iida, palloa vaan. Ja liikkelemaan. Palloa vaan Iida. Liikkelemaan rasti. Aapo. Tule vaihtoon Aapo. Tule. Katsotaan laidan kautta. Hyvä. Yes. Ylöspäin Rasmus, valitse puoli. Valitse puoli Rasmus. Se on tuolla täällä on valmiina. Yes, ja sit mennään. Hyvä. Mennään vaan. Ylöspäin Lenni. Pallo on Venla, hei. Mene vaan. Hyvä. Vielä. Hei Venla. Siitä vaan. Oi, hyvä Lenni. Yes. Ylös mukaan. Mitä väliä se on nyt heiluun? Pyydätti alimpana puolusta. Siinä on hyvä. Tule. Peliä vaan nyt te pojat. Ala kautta, missä on tilaa? Näin. Katse ylös kappe. Nopeammin vaan liikkeelle. Vielä on mukana. Se on kiire. Ja Lenni alaspäin. Vauhtia. Alas. Viidakin juoksee. Jonne kans. Niilo heitä. Jonne vaihtoo. Hyvä äkkiä. Sinne puolustamaan vaan. Niilo. Vaihto! Eli nyt kun puuttuu yhtä lailla, sun on todella tärkeää nousta joukkueen mukana ja pyytää sitä palloa itselle. Se on meidän heitto. Hossi heittämä. Meidän heitto. Aivan, hokee vaan nyt. Missä? Saa varmaan tossa. Akseli menee kanssa. Ja sinne Akseli. Akseli. Hieno. Hieno.
Entä Vili? Veetu ja Ossi. Hyvä ja Lopalla. Hyvä Paavo. Hyvä Toni. No me ei ole kyllä saa. Me ei. Nyt vapaa, leikkele vaan. Pallo vaan. Hyvä. Lisä. Ei syvä. Thank you.
Loistava rasi. Sinne vaan, hyvää. Onne pallo vaan. Hieno liikutus, Akseli. Siitä vaan. Vastaa, Paavo, vastaa, vastaa. Oi! Yes. Hyvä osuus. Veetu vaihto. Ois sinne, että ne oikealle vaan. Hyvä. Jonne puolustamaan. Sinne voi myös hyöttää. Sinne näin just Akseli. Ota malli apu Rasmukselle. Hyvä Rasmus. Pallo. Venla. Vastaan. Se heti tuli. Näin. Loistavaa. Rasmus. Ja Lasko liikkuu, niin tulee tulossa. Lopeta. Hei. Jätkät ottaa malli. Vau. Hyvä Rasmus ja Akseli vaihto. Kahve ja sinne vaan, sinne vaan, sähinää vaan, hyvä kappe, sinne vaan. Vielä. Hyvä Paavo. Hyvä kierto kappe, hyvä, mutta vaan. Nopeasti vaan. Sinne vaan. Hyvä Lenni, töitä. Vielä vaan Lotta. Hei Lotta, sinä olet kuollut. Vielä vaan, veljä. Sun on kappe, ota pois. Näin. Kunnolla nyt. Kaveri on 2 metriä pidempi. Mikä se on? Ei jää vapaa. Okei, laskekaa vaan. Pelaa kiinni. Mikä se on? Onne hei! Minette ylöspäin! Hyvä on se vähän siitä, että katso on valmiita ne vasemmalle. Älä mene sinne, Kasper. Mä oon vaan kaatuu. Eli valmiina. Hyvä, sun on Lenni. Pallo pois vaan. Hyvä, Aapo pallo. Hyvä, vielä vaan. Kuulostaa puolustaa hei. Hyvä. Lähde vaan, anna mennä Otti. Jonne palloon, elää kävele. Viino on Vili, hyvä. Pyydä vaan. Siihen vaan siihen palloon. Maalille Lenni nyt peliä. Sinne vaan Lenni nytte. Näin. Mikkele vaan, anna mennä vaan. Hyvä peli. Lenni mukaan sinne yökkäämään hei. Sinne vaan. Hyvä, Roope valmiina. Roope mettä. Sitten Mene vaan, Johnny, pallo vaan! Mene vaan, oi vaan! Sinne, oi! Hieno! Hyvä, vaihdetaan. Rasmus räkkää oikein. Vaihto! Jos on mahdollista, ne antaa Akseli kulmaa, se on siitä rankkerialueen kulmaa. Juomaa vaan. Ottis Peetu juomista. No säännöissä, et sä oot tossa... Vaihettiin jäätin, mutta kertokaa meillekin sit, jos te olette jotain päättäneet. Me luulistuin teillekin tietohankkeeseen. Akseli!
Maalille Rasse, mistä niitä maaleja tehtiin? Sinne tuli nyt. Käänny. Nyt hyvä. Katsomaan tuolla. Mennä Roope. Ja sinne vaan Rasse. Sinne vaan Roope. Sit alas. Nyt menelle jo. Hyvä vasta. Niin vaihto. Meillä on 4 niitä. Hyvä, laita lentämään Ossi. Maalilla vaan, kunnon veto Ossi sinne vaan. Eli keskemmälle maali kohdalle. Oikealle, oikealle mennä. Sinne vaan. Yes. Näin, näin väännetään pallon. Peetu vaihtoo! Nyt turpa kulta saada. Pallo. Pallo liikkuu.
paini. Pallo oli paikalla. Hei, mutta mä antaa vaikka potkua. Jori maalille, maalille, maalille. Hyvin. Hyvin. Liikettä. Upea. Vella potka. Liikkele varaste. Kapteli vaan paikka, sit mennään. On hyvä. Mutta heittämään luottamaan vaihdetaan. Tiida ja Venla vaihtoo ja Niilo. Pojat kentälle. Pojat kentälle. Hyökkäämään kaikki vaan. Tuonne ylöspäin heittää. Leo. Leo, ylöspäin. Apu, se pallo. Kene mene? Eli sunnar, sunnar. Kenelle? Vielä vaan pallo, pallo liikkeelle. Pelataan. Hyvä Ossi, upea suoritus. Hyvä Rassi, maalille vaan. Sinne vaan Rassi se tulee. Näin! Loistava Kappe. Rassi, huomasit, kun menit maalille, niin... Hyvä. Mitä jää? Mennään huutamaan. Keskeen huutamaan. Kentälle heikki. Kentälle huutamaan. Kiitos.